Päivä Suomi. He edustavat Itä-Helsingin agility-urheilijoita. Arvostelu 75, Huuko 57 Pro. Valitettavasti tätä radalla tulosta. Keskustelu valitettavasti tätä radalla tulosta. Seuraavana ratalle lähtee Koulussa pitkäkarvainen koulun Kössi, ohjaaja Päivi Suomi, Itä-Helsingin Se meni hyvin. Viisi vielä käännä, se olisi 9 nyt vastasta. Sahosa pyrkosti. Kyllä. Mikkilä on hienoa. Se oli mukavaa. Me oltiin samalla radalla. Niin olitte. Joo, ja se oli ihan sairaan. Se oli niin harmi se A-kolta. Joo, ja se loikkasi tosi kovaa. mä kiirehdin tuolta pituudella. Joo. Ja sit mä tajusin, että ei piti tehdä sitä Joo. tapaleikkausta. Joo, ja mä olin aivan liian. niin oli, koska mä katsoin videoita, kun tuolta kun sä lähdit, mä se tunkeekin persiä. Ei, kun mä unohdin sen, kun mä sanoin just Tempulle, että mä en tiedä, miten mä ohjaisin tämän kympin, koska mä en halua olla pituudella. Päivi Suomi, Itä-Helsingin agility-harrastaja. Valmistautuu 74 Nissa, 75 Huuko, 57 Pro. Rallille ei valitettavasti radanko tulosta. Oi. Hyvä.